golfin opettaminen tai opettaminen ylipäätään on mulle varsin jotenkin luonnollinen ja sellainen selkeä vaihtoehto. Mä oon käytännössä koko ikäni kouluttanut esiintyä ja se on mulle valtavan kiitollinen tunne, kun ihminen oppii uuden motorisen taidon tai taidon ylipäätään. Tai mä saan ylipäätään jonkun asian, on se sitten teoria tai käytännön tasolla, niin ihmisen löytämään uuden asian tai tajuamaan asian eri tavalla. Se on kouluttamisessa mun mielestä se hienoin asia. Oma golf-tausta on vielä varsin maltillinen. Olen poikasena paljon viettänyt golfkentällä aikaa ihan tuolla Rovaniemellä alle kouluikäisenä, mutta sen jälkeen siihen tuli sellainen parinkymmenen vuoden tauko ja nyt semmoinen kymmenisen vuotta on sitten golfia pelannut niin sanotusti tosi mielessä ja hurahtanut lajiin täydellisesti sekä sitten niin sitä kautta se on alkanut muodostua jopa sivutyöksi. Sen yksittäisen ja yksinkertaisen kiertoliikkeen sekä liikuttamaan sitä painopistettä siellä keskipakoisvoiman päässä vartalolla, sen vartalon keskiakseli ympäri, niin se on jotenkin herättävä kokemus, kun sen ymmärtää, että näinhän tämä tulisi mennä. Ja mä takaan, että se on sitä kaikille muillekin kuin pelkästään mulle. Siksi bodismi. Mä oon varmaan erittäin intohimoinen, paneutuva, innostava ja mä koitan ennen kaikkea ymmärtää sitä oppilasta, hänen tavoitteitaan, hänen tulokulmia, elämän kokemustaan, sitä, että mitä sanoja, mitä ajatuksia se oppilas kokee, kun se tekee jonkun liikkeen. Mä pyrin aina hakemalla sen ihmisen taustasta sen, että miten hän ymmärtää kehonsa motoriikan ja sen tekemänsä virheen tai suorituksen, mikä aiheuttaa jonkun ei-toivotun tuloksen. Mä yritän aina paneutua siihen, hakea sen mielikuvan, millä ihminen ymmärtää, mistä puhutaan kehon motoriikassa. Kurssit alkaa tammikuussa ja niitä sitten jatketaan varmasti koko vuosi 2021, joka toivottavasti on nyt pikkusen enemmän pandemiavapaa kuin tämä mennyt vuosi.